Kuka on sulle tärkein ihminen? Kuinka moni teistä ajatteli teidän äitiä? Teininä ei ollut aina kauhean helppo puhua omalle äidille. Silloin se tuntui vaikealta ja jostain syystä myös vähän kiusalliselta. Silloin haki paljon omaa tilaa ja halusi olla nopeasti paljon itsenäisempi, niin sitten välillä kun oli vaikeeta, niin tuntui siltä, että ei oikein ketään kelle puhua, vaikka oikeasti oma äiti olisi ollut siinä kuuntelemassa. Nyt, kun on aikuistunut ja oma suhde äitiin on muuttunut, niin on tajunnut sen, että äiti ei tuomitse, vaan kannustaa silloin, kun mä sitä tarviin. Mä uskon, että jokainen äiti ja tytär ansaitsee mahdollisuuden vahvistaa ja uudistaa niiden suhdetta puhumalla. Tyttöolet Helmi-toimintaan osallistuminen on maksutonta. Mukaan toimintaan pääsee matalalla kynnyksellä ympäri Suomea. Muista, sä olet Helmi.